tämä kone kesti muistaakseni, oliko se velis, joka kesti 4 positiivista ja 1,5 negatiivista. Nämä on samaa luokkaa tässä nämä. Joo. Nämä G-arvot, mitä se kesti. Taitolentokone tämä ei ole. Ja täällä lukee, että no intentional spins. Joo, se liittyy myös tähän luokkaan, niin kuin sanoit, niin mikään ei niin säännösteltyä kuin lentokoneet.